Hirvi. Juomatestissä niin täällä on Sosasola Strawberry. Elikkäs Sosasola ja mansikkia pitäisi olla. Kyllä siellä pieni tuommoinen mansikkituoksahdus tulee sitten maistamaan. Oi. Tekipäs se höpöä. No ei oo hirmu vahva toi mansikki. Mansikkituoksahdus. Tai maku. No, ei tämä ole kyllä yhtä hyvää kuin se rapsperi oli. Mutta kyllä mä tälle voisin antaa kuitenkin arvosanaksi 3,5/5. Noin, mukavat päivät. Se on morjes.